miten sä sitten tota, meidän opiskelijoiden asioita ajaisit? Kyllä mä lähden siitä, että kaikille suomalaisille pitää olla mahdollisuus opiskeluun ja varsinkin niin kuin lukiot ja ammattikoulut pitäisi pystyä käydä kotiin ja käsin. Ja sitten Keski-Suomessa on syytä säilyttää vahvat korkeakoulut. Meidän suuri ongelma ei ole siinä, miten pitkään opiskelee, vaan siinä, että miten me saadaan sitten, kun he valmistuvat ja myös opiskelujen aikana, niin työelämään mukaan. Ja minkälaista liikuntaa se sitten muuten harrastat? Sähän lyö tulee pelaa. Joo. Se nyt on ainut. Ja se on niin kuin varmaan aika tärkeää työn ohessa sitten. Joo. Pysyy päätöt kasassa. Joo. Se on kyllä, siis liikunnan harrastaminen tai mikä tahansa harrastus ylipäänsä, niin se on tosi tervettä. Että paljon on puhuttu nyt myös alkoholin käytöstä, mutta niin kuin tilastojen mukaan yhä useampi nuori niin käyttää enemmän kohtuudella ja on yhä niin kuin terveellisempi sinällään just liikunnan harrastamisen kautta. No niin, nyt on iltapäivä ohi. Kerittiin kuutisen kuppia juoda kahvia ja niin kuin lupasin, niin lahjoitan näistä kupeista 10€ per kuppi eli 60€. Sitten hyvän tekeväisyyteen, turvallisesti tulevaisuuteen on keräyksen nimi ja se menee lapsiperheiden hyväksi. Jos sä haluat, että mä tuun käymään kahvilla sun luona, ota yhteyttä.